Hei kaikki, Samppasykymmet tässä. Kuten osattekin jo arvata videon tittelin mukaan, mitä videota on luvassa, niin, siinä videossa me taisin mainita jotain vähän, niin kuin, että niin mulla on vapaa päivä, mutta en niin kuin ihan loppuun asti tainnut selittää, että ne, mikä on niin kuin homman nimi, että minkä takia ei ole hirveästi videota näkynyt tai tullut. Ja siis tosiaan niin ideana on siis se, että niin, minun työvuorot on oikeastaan ollut niin vaihtelevia, että niin en ole joko yksinkertaisesti ennättänyt tai en ole jaksanut enää sitten niin, tehdä. Ja sen takia me on nyt niin tämmöinen pikku briefi, että niin aina kun on tämmöinen tilaisuus, niin me nauhoitan mahdollisimman monta videota kerrallaan ja sitten uppaan ne YouTubeen. Että nyt on tosiaan tämä WarioWare luvassa ja tosiaan siitä tulee niin koko litan ja se story-juttu, eli että 3 osaa tuli ja sitten niin on luvassa toinenkin projekti, mikä tulee sitten myöhemmin näiden WarioWareen, ilmeisesti WarioWareen jälkeen tänne, ellei tule samaan aikaan. Niin siinä on niin toinen semmoinen projekti, niin, minkä minä nyt aloitin. Ja se ei tarkoita sitä, että minä nyt olen lopettanut sen Final Fantasyn kohdalla, se sokkopelun. Niin siinä on vaan se, että, niin, että no, niin, on ilmennyt just se, että niin minä en... Minulla on vaan taas tullut aivopieru siinä, ja sitten kun me on yrittänyt nauhoittaa, minä en ole vaan ollut tyytyväinen niihin tuloksiin. Minä en ole edes tallentanut niissä, että minä olen samassa kohtaa kuin viimeksikin, kun kävi se sama juttu silloin aikaisemmin. Minä taisin selittää, että minä en ollut tyytyväinen niihin tuloksiin, että se nyt ei vaan lähtenyt skulaamaan. Mutta en ole luovuttanut sitä, kyllä minä niin kuin jatkan sitä, että niin heti kun taas saan sen vaiheen päälle. Ja aina sitä mukaan, mitä minä ennätän sitten töiden ohella tehdä näitä. Ja. Mitähän muuta minun piti vielä sanoa tähän? Sellainen juttu just, että niin, tämmöisiä projekteja, mitä minulla nyt on niin pyörinyt päässä, mitä minä aion tehdä. No, se oli just tuo WarioWare, minkä minä sain näköjään yhteen video, siis niin yhden istumisella tehty, eli 3 osaa. Ja no se Super Mario 64 on yksi projekti, mikä olisi niin tarkoitus tehdä. Ja sitten niin... Majora's Mask on yksi. Ja sitten kun minä saan joskus aikanaan sen kaapparin, niin No niitä on sitten joita. Et esimerkiksi niin niitä RPG-puolella niin on sitten se Tales of Symphonia 1 ja 2 ja Tales of Vesperia ainakin semmoiset, mitkä minä tekisin. Ja sitten on joitain muitakin, mitä minulla on, niin kuin, ne on aika monia, mitä minä voisin suunnitella. Niin kuin Battlefield Bad Company 1 ja tarinamuotoja. Tällaista. Mutta niin mitä niitä sitten niin jatkossa, niin tulevaisuudessa, että niin nyt niin minä päätän tämän ilmoitusbriefin tähän ja niin päästän teidät siihen itse videon pariin, mikä oli tarkoitus alkaa. Joten kiitoksia teille ja ei muuta kuin mukavia hetkiä. Kaikki, se on Samppasykymmet. Ja pelin nimenä on tällä kertaa WarioWare.
Tää oli itse asiassa ihan jännä semmonen, minkä me joskus bongasin. Tästä on nyt kauan aikaa. Niin. Nyt ihan ukko tajan olla. Nyt tota ne... Bongasin tän niin joskus kauan aikaa sitten. Me ei itse asiassa tykästy näistä Warrior War-peleistä. Nää on itse asiassa ihan hauskoja. Omas mielestä. Mut tota niin me ei kyllä saatan säheltä näis. Ei aloita säheiltä. Syy miksi me nyt aloitin tän on se, että niin... No... Milloin nyt niinku vaan taas Simpan Fantasy, mä oon niinku niin paljon ongelmia. Että niin mies. Mulla taas tuli muutama nauhoitussessio, en tallentanut You Can Beat My Game. Niin tuli semmonen tilanne, mie vain päässy eteenpäin ja en sanonut mitään aikaa. En tallentanut missään välissä, että mulla on muutama nauhoitussessio, mutta mie en ollut taaskaan tyytyväinen niihin, että niin ei tapa, en mie vaan saanut mitään aikaiseksi ja sitten niin kommenttirata oli vähän tylsä. Ja nyt yritin, että nyt taas vähän piti nyt jotain videot saada aikaiseksi, niin otinpa nyt sitten taas jotain muuta tähän väliin kuin sitä. Nää on vähän tämmösiä no-brainereita, että ne jotkuu näistä. Nää on niinku... Mit? Ahaa, jaha. Tässä on 4 kertaa, jos mokaa, niin tulee game over. Speedhop. Nää on näitä alkujuttuja, niin. Ne alkujuttu... Tää on tää alkujuttu, että nää pitäis nyt olla ihan helppoa. Jaa, että minun ei tarvitse tehdä mitään. Joku kerta on käynyt, minun ei tarvinnut tuossa tehdä mitään. Nää vähän hassuja näin jotkut kyllä, suoraan sanottuna. Oli siis hieno animaatio tuolla, kun pomppasin päälle. Nyt jo bossitasot. Tää on tää alkujuttu yleensä aika tommonen lyhyitä. Ja sit loppuus on taas tää Wario uudestaan, että niin sitten ne on vähän vaikeampi. Ja kuten näette, niin tää on jo... Tää meni näin nopeasti nyt. Niin. Näin tosiaan niinku mitenkään... pitkiä hetkiä niinku vie. Ellei nyt sitten tuu jotain game overia ja niin poispäin. Miettä mies hähällä. Anyway. Että niin voi olla, että niin tää on... Hey, you did it. Next it's Jimmy. Tota niin... Niin. Tää voi olla, että tää saattaa olla yhdellä istumisella hoidettu tääkin. Jimmy! Jos niin käy, niin tota... Minulla on varasuunnitelma. Ja tota niin, me nyt pyrin tekemään silleen, että me nauhoitan mahdollisimman... Nyt tällä kertaa me teen silleen, että me nauhoitan mahdollisimman monta, kun minulla on nyt vapaa päivä. Niin, minulla on vapaa päivä. Minä nyt yritän nauhoittaa mahdollisimman monta videota. Ja saadaan ne upattu saman tien. Niin, että minä saisin tota... Edes jotain materiaalia tänne mun kanavalle. Eli tarkoittaa siis sitä, että niin, me en tiedä milloin me seuraavan kerran pääsen tos niinku näitten niin videoiden pariin, niin me nyt yritän saada mahdollisimman paljon videota aikaiseksi niin tälleen yhdellä kertaa. Tää on... Onks... So... Jimmy! You wanna play my game, huh? Tää on tämmönen disco-jätkä. Yes, sir. Ja tota niin tää haluu niin... Ja siis täällä on niinku... Oh yeah! Okay. Oh yeah! Let's rock! Nää tämmönen niin disco-jätkä täytyy käydä mennä tonne disco-lattille kanssa. Tämmönen Jimmy-jätkä. Oh, yeah. Ja tässä pelissä tän niin... Nää peli... Nää niinku on urheiluteemasia. Wario nyt oli vähän niinku niitä näitä. Good boy! Noniin. No mie en oo varma, onks tuo nyt ihan urheilulaji, mut tuo niinku vissi oli liittynyt näin. Hyppynaruja. Oh yeah! Mi? Wow. Sillä lailla.
Ah, se on. Me tuli tommonen lyhyt paussi, niin en ollut varma, menikö se nyt niinku läpi vai no. Speed up. Hey DJ, come on. Hey DJ, come on. Come on, DJ. Helvetin se on räpylä. Räpylä. Sit kun tossa tulee ton teksti, niin sitten pitäis äkkiä niinku opetella. No. Hei. Oh yeah. Ei tässä mitään hätää vielä. Hei. Oh yeah. Kaks kertaa mies on vielä munan. Nyt tuli jo bossi. Mikäs tässä oli tää bossi? Myrkkyä. Tää on vähän niinku maittaa sen punch out. Vastaus kun lyö väistä ja sitten äkkiä lyö. Noin. Jaa, siinä oli sitten. Niin pitää taas vetää pienet tanssilimoilu. Sano miksi perukki, kun tuo on niinku tuo hiukset väly. Niinku liikahtaa hieman. Joo, kuten toskin katsoin. Smooth groove. Alright. Niin. Okei. Okay. Tää nyt on täällä kävelyllä. Se meni tonne svengailemaan. Ja oli muuten kattavin, että tuolla taas olla niinku nuotit. Joo, nuottiviikset. You did it! You're moving on to the next three, man! Sitten täältä tulee niinku kolme seuraavaa tota... Triple yes bitch. Tää on skiffi-tyylinen ja Mona, Oudon ja sitten on 9-voltti. Nää on niinku Nintendo-tyyliä, mie tykkään nuosia itse aika paljon. Niin mietä se viimeinen. Se on niinku just Nintendo teema, että Super Mario Bros. 1 ja sit sieltä saattaa tulla Legend of Zelda ja... En edes muista mitä kaikki siinä on. Ne mie muista ainakin. Sit näitä ei oo kanssa kohdalla joku oma pikku tarina. Nää on niin, joo, nää on taksikuljettaja, Dribble ja Speech. Tuo, se koira on Dribble ja se on se pikku kisa Speech. Helvetin hienos muuten tehty tuo vesieffekti niinku GTA:lle. Ai mitä? Minä? Ai. Ten four! Sit lähetti. Ja sit alkoi saattaa just sopivus vettä. Siis helvetin hienosti tehty nopein, vaikka niinku GTA:ta ajatellen. Wow. Ja radio päälle. Ja taksimaksu. Hey, come on! Tää olikin jo. Hey, come on! Nyt jo ajettiin yks maailma. Ai, mistä oli tarkoitus hypätä? Tuo on melkein taas semmonen, että mun ei tarvi tehdä mitään. Hey, come on! Mitä hittää? Come on! Nää on vähän tämmösiä no-brainereita, ei niinku meillä keksi niinku mitään sanottavaa. Pitäis niinku peliin liittyä. Pitäis niinku yrittää nyt siinä vaikka jotain muuta kommenttia. Okei, se kävi. Okei, me oli ihan varmasti niin vitu. Fuck!
Kuten sanoit, niin mie en oo niinku mikään ehkä mestari tässä, mutta tota niin... niinku, kyllä mä oon pelannut läpi, mutta niinku sähälyksiä saattaa olla luossa. Hei, mie just ammun Marsin paskaksi. Onko toi niinku jotain ihan random niinku lauleskelua vai tota niin... Siit meni toinen kohta. Tota... Haki! Okei. Okay. Onks... Mikä toi niinku toi lauleskelu tossa? Onks toi niinku olevina ihan jotain... Jotakin... Niinku onks toi Japania vai onks toi jotain ihan random? Okay. Wow. Tää oli jotenkin kaksi tippukkoa. Tää on jotenkin outo näin. Okei. Joo, selvä. Heppa. Toi ilme. Kiitos. Sitten on loppu sun... No niin, bossi tällä hyvä. Saan hoittaa tän alta bossin sitten. Aina katso mikä tuo on toki. Okei. Tietenkin tää... Tää bossi taas on tietysti. Okei. Nää jotkut bossit on oikeestaan sellaset, että nää niinku oikeesti kestää niinku vittu yli ikuisuus. No oikeestaan mitä pidemmälle mennään, niin sit se alkaa olla jo semmonen. Oli se tota niin... No tietenkin se viime, se on mun visi. Noin. 25 mailia ajettiin, eli niinku... Eli noin... Hetkinä. Kyllä se vissiin melkein niinku 50 kilometriä meni. Jos me ei nyt muista nää mailit ja kilometriä. Ei ku ei oo 50. Palttiralla 35. Äkkisen. Tai joku 40 ehkä. Jos hetkinen, mä en oo muista miten se on meni tuo maili ja... kilometrien tuo ero. Tää melkein selvittäis. Moi moi! Tuo on vissi otettu ihan joku valokuva ja laitettu tuohon jollain digikamera. Mut sitten niin GP... Rocket. Tota niin, sitten niin GPR-rajoitukset, niin vaan sit se näyttää tuolla. Ja nää tulee taakse, jep, niin me arvinkin. Meikö mun jätskin? Jep. Wow, hei, Sami, all clear. We misjudge you, pal. Mennä. Triple ja speech. Tosin mä jostain, kun mä siis vaan näen sitä speechin nimeä, tos vaan lukee pelkkä triple. Eli sitten niin... Tässä. Ei. No, mä olisin, lukisin. Seuraavaksi on Mona, mutta... Pätkässä tähän, niin jatketaanko eteenpäin. Saappa kiittää sun moro.